vauhtiin. Kehikolla painoa 350 kiloa ja hyvin vauhdikkaasti ja menee tuon ensimmäisen osuuden. Jatkaa siitä reippaasti säkkejä nostamaan säkissä painoa 110 kiloa. Ensimmäinen säkki. Noin, ja sitten toinen säkki, 110 kiloinen toinen säkki on jo valmiina siellä käsissä ja lähtee nousemaan. Ja vielä pieni punnerus, että se on siellä patsan päällä. Ja kovataan ja sen jälkeen sitten rekkaa vetämään. Ja niin rekka liikkuu ja lähtee tulemaan sieltä ja nyt näyttäisi siltä, että tässä tulee tämänhetkinen paras tulos. Tomi tulee siellä rekka perässä, hyvää vauhtia eteenpäin. Ja kova on kannustus ja kaikki huutavat vaan, että jaksaa kevyttä se on. Kevyttä ei ole, mutta pitää aina sanoa, että siitä voimaa peliin ja maaliviiva lähestyy. Tomi ottaa tekemässä todella hienoa suoritusta. Kannustusta kovaa, meillä muutama metri. Saadaan rekka maaliin. Hienosti tulee Tomi Lotta sieltä. Ja vielä. Ja näin tulee sieltä ensimmäisenä Tomi Lotta koko komeuden eli rekan kanssa maaliin asti vielä. Ja näin. Siinä oli hieno suoritus ja mies on ihan puhki, mutta kyllä tällaisen suorituksen jälkeen varmasti voimat ovat loppu.